No terve, se on Jukka tässä ja tämmöstä tosissaan uutta tämmöstä omaa kappaletta tässä sointuja tehdä akustisella kitaralla. Äskenhän me tein jo yhdenkin video ja teemme enemmänkin videoita, mutta piti laittaa tuo ikkuna tuossa vähän kiinni, kun tuolla on katu. Tuolla kuuluu kun siellä on tuommoinen kadun kunnostus menossa tuolla, niin se vähän kuuluu tuossa kun soitin samalla, niin piti laittaa ikkuna sen takia kiinni. Niin. Joo. Joo. Joo, tässä tosissaan mikä katoin netistä noita nimiä, ettei ole samannimisiä kuin siellä monta, niin sitten laitoin semmonen kuin Sunlight in the Morning. Muistaakseni oli tää kappaleen nimi, mikä me laitoin, että tuosta se ei enää kuulosta niin hyvältä, mutta kato, tää on vielä tämmönen aika paljon työalla vielä, mutta tässä on niinku kolmesta neljään sointua, mitä me tuossa laitoin. Alun perinhan tässä oli vaan, kun aloitin, niin kaksi sointua, mutta sitten laittoi uusia lisää sointuja. Joo, saa paljon kovempaa painaa noita kieliä, kun akustinen kitara on ja paksummat nuo kielet, niin huomaa heti sen, että tuosta noin vielä. A7 tuosta.
kyllä vielä uudestaan tuota. Joo, tässähän tää on ihan työalla, että tuossa katson vähän sointutaulukosta sitten, että vähän katsellaan mitkä soinut niin kävisi tähän parhaiten ja tollasti, mutta kokeillaan tästä tämmöstä, kyllä kävisikö se toi, mikä se toi onko, että onko se toi E7, kävisikö se tähän, kokeillaan jo. Se kävi. Sehän kävi. Joo. Näillä mennään, että nyt on viime aikoina tosi paljon tullut tehty niitä karaoke-videoita ja muita, että vähän muutakin välillä tässä näin, että tuo menee, teemme ihan laulaessa tämä tubettaminen.